No niin, sehän on päivä kääntynyt torstaiksi ja sattainen ilma. Tuntuu olevan eilen on vähän semmonen jopa myräkkä. Tästähän on lähdössä Jumballe ja kylälläkään ja näin nikkästi. Kommentissa semmoista kysymystä, että mitenkä sop... Mikäs nimimerkki se oli, joku Fintoi, mikä on Fintoi joku, niin kysyn, että mitenkä saadaan niinku treenimotivaatiota ja syömisestä, että mitenkä saa niinku, että ei sitten repsahtele sun muita, niin mutta mitä minä sanoisin, että mikä sinne on tärkeä asia, niin se säännöllinen liikkuminen. Sitä ei saa lopettaa missään vaiheessa, se pitää pitää säännöllisenä se liikkuminen. Että vaikka sinä nyt siinä syömishommassa menis, että sitä ei heti sua, että jotta vanhoja tottumuksia, niin ja vaikka tullaan repsahuksia sun muita, niin aina vaan pitää se säännöllinen liikkuminen, sitä ei saa lopettaa sitä hommaa, että se pitää sua kanssa toimimaan, että ja näin poispäin. Ja syöminen tullaa kyllä sieltä sitten itseksen, kun se sitten rupee huomaamaan, että tuota olotilassa eroon ja kaikessa muussa sitten, että mitä syömi. Kyllä se huomaa. Joo, minä kävin kirpputorilla ja siinä joku nuori herrasmies pyyti yhteiskuvua ja niitähän saa sitä käydä jutuilla tiellä. Tiellä aina, jos tuota minua näkyy, niin ei se haittu. Ei se väärin oo, että ei mulla ikinä yleensä niin kiire oo, että ei kerkiä muutamaa sanoa vaihtelemaan ja näin poispäin. Nuoret yleensä, niin herrasmiehiä ja näin, niin ei niihin kanssa mitään ongelmata ole. Mutta kyllä se kun muutti tosiaan pois tuosta entistä kämpässä, missä se oli tuossa tien varressa tuo kämppä, niin eipä ole ennen kuulunut aatojen ikkunasta, että vituun homoja. Blää blää blää. Sieltähän sitä aina kuuluu. Sankarit huutele aina ikkunoissa. Pikku kaljossa aina huutelivat vitun homo. Joo, siitä talismanista tuli kun kävin nestellä tuossa, niin 25 euroa. Nyt se antoi saatana se onnenpyörä. Kaksi kertaa antoi. Elikkä siihen kun se on semmosen sattenkaari kuvio, niin se on pyörätty semmosen onnenpyörä. Ja siitä tuli kerralla se 25. Siinä on 125. Sitten vielä voi tuon sua antaa. Mutta nyt 2 eurolla koetin ja nyt on niinku tällä viikolla niin 4, paljonko minä on 4 eurolla? Vittu 50 on voittanut tuosta pelistä. Hirveä tuuri, nyt täytyy. Nyt voisi jo lotota melkein kuin koko ajan tämmöstä munkkia. Ai ai, kun on komea rivi. Ja sitten lopussa vesipurkki pilaa kaiken. Yeah. Joo, Jumballa on käyty ja siinä vähän maitoa nyt, niin kylläpä passaa palautua. No niin, kyllähän mennään Koplan kanssa. Vähän vein taas unohtua tämä vetohomma. Sitten me pysähyttää ja ruvetaan miettimään, että no minkäs takia se ei liiku? Minkäs takia tässä ei liiku? Meneekö miehekäs iän tuolla pamailla? No ei vejetä nyt! Hetikö se alkaa tämä riuhtuminen, kun sille joku saatanan puudeli huuttaa tuolla perkele? Hiljaa. No mittepä sanoo pamaille.
Joo, vähän elokuva arvosteluja tuossa, niin Tuomasen elokuva joku eilen emänä kanssa kahta. Vittu, Magic Mike, XXL, mikä vittu. Niin 0/5. Emäntä nyt saa valita elokuva, niin kyllä mä nyt jotain niin sivusliimillä sitä sinä katoin, mutta vittu paskin elokuva, mikä ikinä katsonut. 0/5. Ja sitten on tuossa John Wick 5/5. Equalizer 5/5. Nonstoppi 5/5. Vituun hyvä. Tässä sitten San Andreas ihan ok. Ei tuo ihan 5/5 tuo San Andreas on, mutta rockihan siinä on, mutta sen ottaa 3.5/5. Fury on tietenkin Brad Pittin, tuo on kyllä 5/5 elokuva. Ja. Mutta tämä tosiaan, niin Magic Mike, en vittu elekkeen ikinä menkö kahtumaan, vaikka emäntä ehdottaisin, ei missään nimessä. Ihan hirvetä paska. Jos joku on paska, niin tuo on niin uskomatonta paskaa. Se on paskista paskinta paskaa, mitä minä ikinä nähnyt. Hirvetä paska. Vitu Magic Mike, saatana.